No, sä tiedät, että sä kiinnostat mua todella paljon ja sitten kun meillä on niin paljon yhteistä. Mä toivoisin, että jos hän niin kuin toivoisi, että voitaisiin jatkaa yhdessä, niin sit se olisi ollut selvä. On jälleen parivalinnan aika. Jenni, sulla on tänään viimeinen valintavuoro, eli ratkaisu on nyt sun käsissä. Toinen näistä miehistä jatkaa vielä matkaansa Love Islandilla ja toinen lähtee kotiin tänä iltana. Jenni, kumman sä valitset?